Tampereen kaupunki aikoo purkaa Rajaportin saunan. Ja tämä tilanne oli ajankohtainen 1988 syksyllä näihin aikoihin. Tapahtumaa ketju johti Pispalan saunayhdistyksen perustamiseen ja Rajaportin saunan säilymiseen. Ja tässä nyt pitäisi kertoa näistä aivan yhdistyksen perustamiseen johtavista tapahtumista jonkun verran. Eli kaupunki, Tampereen kaupunki laati osakaavan tähän saunan pihaa koskien ja vierestä Puukkoniemen taloa koskien, ja kaavan mukaan kaikki rakennukset olisi purettu tästä saunan pihalta, sauna mukaan lukien ja viereinen Puukkoniemen talokin mukaan lukien. Ja tilalle olisi rakennettu sitten vaan parkkipaikkaa ja risteysaluetta tähän Mäkikadun ja Pispalan valtatien risteykseen. Ja Rajaportin katua olisi jatkettu sitten Mäkikadulle. Tämä suunnitelma johtisi tämmöisen asukasyhdistyksen toimikunnan perustamiseen, joka hyvin äkkiä muuttui saunayhdistyksen perustamista valmistelevaksi alkuyhdistykseksi, jos näin voi sanoa. Ja kaupunginkin kanssa päästiin semmoiseen välipuheisiin, että kenties sauna voisi jatkua. Mutta tässä on tämä tilanne, eli tuolla Punaisen talon vieressä on tuo Rajaportin kadun pääty, ja Rajaportin katu päätyy umpikujaan, ja sitä oli tarkoitus jatkaa tähän Mäkikatuun, mikä menee sitten tästä eteenpäin. Ja ei siinä oikeastaan muuta tarkoitusta ollutkaan. Mä kävin itse kaupunginvirastossa keskustelemassa tämän suunnitelman laatineen insinöörin kanssa, ja kaupunki oli hankkinut nämä kiinteistöt haltuunsa, tai ne oli tullut kaupungin haltuun tässä pikkuhiljaa, ja eikä niille koettu olevan sen kummempaa arvoa, että tämä liikenteen sujuvuus ja parkkipaikka oli sitten tärkeämpää kuin historiallisesti arvokkaan saunan säilyttäminen. Se oli tämän suunnitteluinsinöörin näkemys, mutta kuten sanottu, niin asiaa tavallaan ohitettiin ja tehtiin alustava sopimus kaupungin toimihenkilöiden kanssa, että ryhdytään selvittämään tätä. Eli tämä toimikunta tai alkuyhdistys selvitteli sitten, että mikä tämän saunarakennuksen kunto on. Ja toinen selvitettävä asia oli, että onko tarpeeksi ihmisiä halukkaita osallistumaan sen saunan kunnostamiseen talkoopohjalta. Ja nämä selvitykset tehtiin siinä sitten heti vuoden 1989 alussa, ja täytyy sanoa, että kiinnostus saunaa kohtaan oli laaja ja helposti löytyi semmoinen 30-40 henkilön ydinporukka, joka uskottavasti sitoutui tekemään saunassa vaadittavat korjaukset, joita kyllä oli jonkin sen verran. Palokunnan kanssa yhdessä sitä asiaa selviteltiin. Mutta kyllä tämä palokuntalaisetkin sanoi, että kyllä sauna on lämmityskuntoon saatettavissa. Ja näillä tiedoilla sitten lähdettiin sitä yhdistystä perustamaan, rekisteröitävää aatteellista yhdistystä. Ja yhdistyshän sitten perustettiin 18.4.1989, ja perustavassa kokouksessa oli aika paljon, parisenkymmentä ihmistä paikalla, ja perustaminen tapahtui täällä Pispalan entisessä sivukirjastossa, Ahjolassa olevassa paikassa, josta sitten kirjasto lakkautettiin ihan muutaman vuoden kuluttua.
Ja siellä oli sitten paikalla myös museoviraston edustaja tai asiantuntija, joka selvitti sitten tätä, kertoi meille, että Rajaportin sauna on harvoja suomalaisia vanhoja yleisiä saunoja, jotka oli vielä silloin ehjiä, eli ei ollut purettu sitä, ja että hänen mielestään oli paras vaihtoehto tämä meidän suunnitelma alkaa taas lämmittää saunaa, mutta jos siihen ei löytyisi yhteistyötä Tampereen kaupungin taholta, niin sitten oli aina mahdollista hänen mielestään hakea tätä rakennusta museoviraston suojelukohteeksi. Mutta että hän sanoi, että ei tämmöistä pidä hakea niin kauan kuin pysytään hyvässä neuvotteluväleissä Tampereen kaupungin kanssa, koska sitten tämä suojelukohteen restauroiminen olisi ollut yhdistyksen puitteissa mahdoton tehtävä. Siitä olisikin sitten tullut isompi homma ja se olisi ollut pelkästään Tampereen kaupungin sitten kustannettava tämä. Nämä kymmenet vapaaehtoisten voimin sitten saatiin sauna syksyllä lämmityskuntoon, kun yhdistys oli perustettu ja tehty vuokrasopimukset Tampereen kaupungin kanssa ja sähkösopimukset ja kaikki mahdolliset vesisopimukset. Talkoo väkeä riitti ja ei ollut mitenkään vaikea houkutella niitä alustavassa kyselyssä ilmoittautuneita ihmisiä varsinaisiin korjaustalkoisiin. Ja kävi kyllä usein sitten silleenkin, että ihmiset tuli vapaaehtoisesti esimerkiksi sillalla kysymään vaikka minulta, että voisiko sinne saunalle mennä jotakin hommailleen, vaikka maalailleen tai katteleen. Ja kyllähän näin aina sitten useimmiten mentiin ja ihan tällaiselta extempore pohjalta edistyi tämä saunan säilyttäminen. Naapurusto oli kanssa kovasti tämän saunan pihan naapuritaloissa asuvat ihmiset kannatti tätä saunan säilyttämistä, koska ajatus semmoisesta suuresta risteyksestä ja parkkipaikasta niin ei ollut kovin kannatettava näiden silloisten asukkaiden mielestä. Mutta kun sauna saatiin avattua, niin nämä lähitalojen vanhemmat asukkaat toivat useita lahjoituksia, muun muassa saunan löyly, kauha ja pyyhkeitä toi joku ja joku toi peilin ja tällaisia pieniä esineitä, ja jotka kuitenkin todisti semmoisesta myötämielestä ja kannatuksesta Rajaportin saunan säilyttämistä kohtaan. Ja myöhemminhän sitten kaupunki tosiaan muutti kaavan ja saunan piha säilyi.